täällä tota automaatti. Senttiä tulee lisää. Ajatko enemmän ranskiksi vai äitilössä? No, kuka sen tietää? All Valo Market Set. Mikä näissä on vero sitten? Mikä näissä on vero? Toi on isommat, juomat ja ranskikset. Toi on medium ja toi on ihan pieni. Tämä on lar... Se on medium. Medium. Mikäs tämä on? Mitä se juo? Spriteja? Kummakohan on se? Sitten tota... Mikä, mistä se tykkää? Otetaanko tuonne homppeli? Otetaan tuommoinen homppeli sille. Haluutko? Et sä ollut mitään jälkivuotoa? Mä otan vielä ihan. Mikä on halpaa purkua? Ahora, vení, Mati, todavía no, vení. Sorry, Mateo. Elä sitä. Tuo pitää ottaa helvetti. Tuo on ihan paskaa. Eikö se nyt ole kaikki selvä? No. Haluatko sä jotakin nuketteja lisää? Ootko varma? 4 nukettia lisää.
aika mä otan pois. Tästä saa ketsuppia kyllä. Missä tää se puri on? Siinä on mun tuolla. Onko se siellä? Meni. Joo.